No siinä oli hyvä hymy. Just tolleen. Was renamed the Weser Übung. February 21st, General Colonel von Falkenhorst was appointed as Commander-in-Chief of the operation. March 1st, 1940, Hitler signed the final orders for Weser Übung, which aimed at, quote, prevent British violations in Scandinavia, secure the iron ore shipments from Sweden through Narvik, secure new operational bases for Navy and Air Force in a war against Britain. The 20th of March, General Falkenhorst declared, ready for Weser Übung. Weser Übung was the first combined operation in the war history where all armed forces, the Army, the Navy and the Air Force, was given important tasks. This was the first time a significant number of troops was transported by the Navy and the first time cargo aircraft carried the troops to the battlegrounds. It was the most daring operation. The Germans relied strongly on the element of surprise and assumed to manage to avoid the British Navy, who continuously patrolled the North Sea and the Norwegian waters. An important part of the invasion plan for the capital in Narvik, Commodore Bonte in command. General Major Edvard Dietl, who is in command of the disembarkation forces, is also on board. The fleet also consists of the destroyers Hermann Kynne, the armored warships Norge and Eidsvoll weigh anchor and prepare the ships. Eidsvoll is positioned at the entrance to the harbor. 4 a.m. Eidsvoll guards the entrance to the harbor. Norge is situated to the left at the inner part of the harbor, and 25 warships are at anchor by the port. The attacking force is split in three. Two destroyers run to Ballangen to prevent intruders from entering the inner fjord. Three destroyers run to Bjerkvik with forces that occupy Elvorsmoen army base. Five destroyers continue towards the entrance to the harbor and the warship Eidsvoll. Eidsvoll lies in fighting order outside the Framnes headland. The German destroyers are spotted at a distance of 300 to 400 meters. Eidsvoll requests identification by light signal. The Germans fail to respond, and Eidsvoll fires a warning shot behind the stern of Wilhelm Heidkamp. Wilhelm Heidkamp puts out an orderly boat requesting surrender. The request is rejected. The orderly signals with a gun to Wilhelm Heidkamp. Commander Captain Willard calls out, position by the guns, we're going to fight, boys, and then runs for the ditch. Eidsvoll sets speed headway and turns the guns towards Wilhelm Heidkamp. On the bridge of Wilhelm Heidkamp are Commodore Bonte, General Dietl, and Ettmenger, commander of the destroyer. Ettmenger requests permission to use torpedoes, and Bonte consents. The loss of Eidsvoll. 177 men go down with the ship. Destroyers Hunter, Havoc, Potsdam, and Hostile. The heavy snowfall prevents the two German destroyers that are situated nearby Ballangen from spotting the flotilla. Hardy, Hunter, and Havoc drift like shadows into Narvik Harbor. It's 5:20 a.m. on April 10th. The weather is favorable for the British. 15 snow and fog, and the visibility is down to 10 to 20 meters. No niin, täällähän on moottoripyöri ja ihan tullut kiitettävästi. Itse asiassa tästä on lähtenyt jo hirveä määrä niitä pois, kun tässä oli illalla nimittäin niin ahastaa, ettei päässyt pihalle tähän ollenkaan. Tässä oli niin monta moottoripyörää, mutta nythän tässä kun mä lasken äkkiä, niin ei tässä tai olla kuin 4. Joku tuolla on 5 tuolla, joo. Tuuli on navakka ja tuskat heiluu ja... Tämä on menoa meininki
Siis silleen, nyt kun lähdetään alaspäin, kun myötä tuuli. Niin, eli nythän on kyse Atlantin valjoutaus kakkosen päätöspäivästä, tai itse asiassa sehän päättyi eilen. Eihän tämä mikään Atlantin valjoutuspäivä enää ole tässä. Porukat lähtee taas niin varpuspari ympäri Suomea ja pitkiä osa Norjaa ja Ruotsia, ties minne. Ja myrskytuuli on tulossa tuolta noin, tai se on päällä itse asiassa jo, ja varoitettiin, että keitä tulee hirveästi ja kaikki tämmöistä, niin tämä on semmoista, nyt semmoista tuulen myötä ajoa ihan koko päivä. Tuolla vähän näkyy sinitaivasta vielä tuolla, mutta eipä mene kauaa, kahto kasvaa. Tai en mä rupea kuvailemaan siinä matkalla nimittäin, kun tää on semmonen juttu, että se on ihan okset pois. Et tota niin, nyt tulee semmosia sääjuttuja tässä, että tota, ei oo kansa nähnyt vähän aikaa. Hirveetä myötätuulta ja toisillähän se on tietysti vastatuuli ja sivutuuli ja tämmöset, mutta onneksi on kurssit takana ja näin, että ei siinä sen puolella ole mitään huolta. Joo, vesisadehän se on pahin kuin silleen, kun tuota menee näkyväisyys yleensä, mutta tuota, varsinkin avopyörällä, niin se on innoittavaa, mä tiedän kyllä. Joo, että ei muuta kuin kiitos seurasta ja kiitos kaikille osallistujille ja jälleen teitte mahtavan jutauksen ja ennen kaikkea Storm Motorille suuri kiitos hienoista palkinnoista. Jutajakansa kiittää ja kumartaa nöyrästi ja katsotaan nyt sitten mikä onkaan homman nimi, että tuleeko jatkoa tällä jutulle, että musta tuntuu ainakin tällä hetkellä, että ei tää kolmas jutaus ei mulle oikeastaan antaisi ehkä enää yhtään mitään, mutta onhan tietysti uusia seikkailijoita, joita pitkä jono tulossa. Että tuota niin, ei muuta kuin näkemiin ja kuulemiin ja pysytään kanavalla ja ennen kaikkea ajetaan tiellä niin kuin rauhassa ja hengessä. Moi moi. Testi, 1, 2, 3. Onko kuulolla? Jutajat kuulolla, onko? Sieltä ilmoittautumisi, olkaapa hyvä. Gentlemen, start your engines. Nyt mä menin laskussa jo ihan sekaisin, että kuinkahan tässä käy. Aika monta niitä nyt on, ainakin 3 pyörää, jos ei 5. Vau. Ja on HD:tä ja on vaikka mitä, mutta etupäissähän nämä kaikki on seikkailupyöriä, jos mitkä. Memaria etupäässä, mutta on sitten niin maan perusteellisen hyvin varusteltuja vehkeitä kerrassaan. Pitkä letka. Pitkä letka tulee.